Joo. Okei. Hyvää perjantaita kaikille. Täällä tuota jonkin matkaa nyt mennyt. Ensiharvennus 6 ikkua. Tälläkin on hyvin tuttu tarina. Että tämä on aikanaan ylispuu hakattu ala. Ja kuuset on mitä todennäköisimmin luontaisesti tullutta. Huomaa silleen laadusta, että tästä on isot puut otettu aikanaan pois päältä. Ja tuota, tässä nyt ei tämän videon aiheena nyt ole käytännössä mikään muu kuin, että tää on tämmönen pien videoarvotus, että katsotaan arvaako moni, että miten ketju ja laipa saa tuohon jamaa oikein ajettua. Eli kirjoittakaa kommentteihin, mitä luulette käyneen. Ja tuota, tässä se nyt tulee. Elikkä siinä on laippa. Kuten näkyy, ketju on mennyt poikki. Ja ketju on painunut tänne laipan sisään, raivate itselleen tilaa. Eli ihan aika komeasti on mutkalle. Ja se on tuota, istuu nyt siinä tosi tiukasti, mitä ei ole enää tehtävissä tämän laipan puolesta. Eikä nyt tarvi oikeastaan intoakaan. On noita laippoja, nurkissa pyörii 20, niin on aina mistä ottaa tuota uusi tai varaa laippa. Niin tämmönen arvotus, mitä luulette, että on käynyt? Tää on ihan tällä Savotalla tapahtunut. Ja tuota, pien vinkki, että puissa kun on tuota lumimassaa tosi paljon, niin siinä on tuota, tosi paljon painoa, niin sen verran voin antaa vinkkiä tähän arvotukseen. Tosi nätti keli, aurinko paistaa tuota jo. Nyt pitäisi tässä viikonlopun viettoon lähteä tosissaan ihan käymään vähän Pohjois-Savon puolella. En liiku virka-asioissa, vaan ihan tuota vapaa-ajan matka. Ja tuota, semmoista. Ei tässä sen ihmeempi videoaihe tällä kertaa ollut. Niin tuota, ensi videolla sitten kerron mikä tämän tuota aiheutti. Ja tuota, no en nyt uskalla voittajalle, joka oikein arvaa, niin uskalla luvata mitään palkintoa muuta kuin hyvää mieltä tässä vaiheessa. Tää kattoo, jos jossain vaiheessa sitten järjestää jotain arvontaa tai muuta. Joku 3000 tilaajan rajapyykki kun täyttyy, niin jos sitten tuota jotain keksis. Mutta en tiedä, katsotaan sitä sitten, jos siihen ikinä päästään. Mutta nytte hyvää viikonloppua ja olkaa ihmisiksi. Se on moro.